jos ihan niin kuin rupeaa sanotaan asiakkaan autoja korjaamaan, niin kyllä siinä täytyy olla jonkinnäköinen, sanotaan nyt mielellään jonkin vuoden kokemus. Että kyllä se sitä koulutusta vaatii ihan niin kuin mikä tahansa muukin, autopeltisepän tai maalarin ala. Mikä sun tausta on sitten? No mun tausta on automaalari, autopeltisepä. Sepähistoria ja siitä sitten kouluttautunut tähän hommaan. Toi sun työkaluarsenaali kuitenkin mahtuu tavalliseen iso autoon mukaan, niin kierrät sä asiakkaiden luona vai onko sulla vakituinen joku paikka, missä sä oot? Joo, siis kierretään pääasiassa asiakkaalle luona. Sitten on yhteistyökumppanien pisteitä, missä tehdään tälleen tilauksesta. Minkälaiset noi lommat on, joita sä korjaat? Mistä mihin se tavallaan se niinku valikoima näissä lommoissa on? Pääasiassa semmosia, missä on maalipinta ehjänä. Silloinhan se on parhaimmillaan, kun se maalipinta on ehjä, niin siitä saa niinku parhaan lopputuloksen. Mutta sitten kyllä korjataan semmosia, missä on pieniä maalivirheitäkin, että jos asiakas haluaa, että siihen tehdään sitten semmonen minimaalinen maalauskorjaus. Säästetään se iso maalausoperaatio. Onko kaikki tällaiset pikkukoulut mahdollista korjata vai onko mahdottomia tapauksia? On mahdottomiakin tapauksia kyllä. Että niin tietysti aina yritetään koko ajan löytää keinoja enemmän ja enemmän, että pystytään mahdollisimman paljon korjaamaan. Mutta kyllä niitä mahdottomiakin vielä on. Että jos on liian venynyt pelti, esimerkiksi liian syvä kolhu, niin silloin tulee ne rajat vastaan monesti. Mites, onko nämä vakuutusyhtiöt sun suurin asiakasryhmä vai mitä kautta nämä jengi tulee sun puheille? Oikeastaan niin, se on asiakkaat tulee suoraan, koska korjaushinnat on noin oma vastuu hintojen kanssa samoissa, niin ei kannata sitä viedä sinne vakuutusyhtiön asti sitten. Mutta tuossa katso sinun työskentelyä, niin se näyttää olevan aika paljon niin kuin näppien ja silmien ja aivojen yhteistyötä, että ne on vaan todellakin välikappaleita nämä työkalut. Joo, kyllähän tämä varmaan sen takia mukava työ onkin, että tässä ei haasteet lopu koskaan kesken, että aina tulee lisää haasteita. Ja kai siitä täytyy jollain lailla tykätä tuosta pellin muokkauksesta ja niin poispäin, että sitä jaksaa tehdä.